take a trip to my. No niin, moi tässä YouTube. Tänään kuvataan Parinassa Skywarsia. Ja mulla on tässä taktinen kaveri. Taas kirjan. Kuka kirjoitti? Samu on vaihtanut nimen Deadax. Nyt on Samuel 1. Joku yrittää matkia Deata. Joo, yrittää, että olisi niinku Deata. Deata. Aletaan! Deatan taas paska! Deata on ihan surkea pöytä. Mutta on sitten silleen straaleoille, mutta ei nyt joku sellainen vaan arvostinen. On kyllä vähän ainakin. Lisää piste. Lisää minuspiste. Ei tää olekaan paskamappi. Ei siis ihan kun vaan Tiimi joku. huutaa vähän. Ei sillä se ei päätä jatkaa ihmeessä Deata, jos ei ole Deata. Jop. Osoittaa jo tilanne. Te olette lussereita. Te olette täysin lussereita. Sinä senkin lusseri. Lusseri. Mikä se? Lusseri. Siinä nurkkan lusseri. Vähän vaan. Ollaanko mä nyt heillä haaveita? No välillä ei. No eiks kaikilla oo sille alussa vähän silleen. Kaikilla. Jokaiselle chestille. Kaikilla on ollut joskus pieruääni. Ainakin Laten kanava, mun takia mulla on niin vito vitsit. Ja on myö imitoimaan. Pusset sä oot täks paska. Mitä ihmettä? Valitettu. Humu. Sä et muun tänne tuu. Osu Alos sitten se heti kovaa sormussa. Ei mua et nyt pova. Mua et pova. Niin, mua et pova. Niin. Moro. Herra tuntematon. Herra pirseppä. Munapää. Herra munapää. Heitettiin mun meka. Vois tehdä, jos täällä on lisää puuta. Kaikki mä näytän, mitä järkeä siinä on mennyt täysin taktisesti heti. Ai, siellä oli kyllä valmis. Mitä mä en huomannut? Hei, tee vaikka bootsit noista. Ota nuo tuolta. Ja tee bootsit. Onko sulla bootsia, Timu bootsia? Ei, teepä Timu bootsia. Boos. Jos se tulee se saarne. Hei, siinä ei koita aikana. Sitten tippuu se vetteen. Mä menen ottaa se pois. Sulle blokkeus. Hah. Get wrecked. Noobs. Hei, nopeus. Mitä kaikkea tää on? Tämä ja syy. Älä vielä syö. En mä heti vielä. Nyt se vuoden päästä. Get wrecked. Samre, kuka mä povaa? Kuoliko se? Se kuoli. Sitten Ei se voi pelastua. Ei se voikaan. Paitsi Häksellä. Häksellä tietenkin. Kato, se oli tietenkin nopean puolella se hyppäs. Oi! Ei vitsi! No se oli selän takana. No, en mä vähän uuden. Että uusi heti kaupan päällä. No niin, mikä mun tekee? Mitä tähän? Oikeesti mä en jaksa. Easy peli, nimi. Easy peli, nimi. Sä oot kirjoittanut. Ja sulla on aikaa peto kirjoittamaan ennen kuin rupeaa tommoista. Rupeaa kuuluu mitä? Ota Timun mekka se. Eiku niin, ei sulla. Iskukakkaan. Ei oo Timun mekkaa, mutta ota tuohon niin. Hei! Kuulutuskomenet sille. Ja timantit. Ei mä tarvitse mitään Timu. Timu, ja totta kai. En tarvitse mä mitään. Ei mä tarvi mitään Timu. Sä pärjää. En mä tarvitse mitään Timu. No katsotaan, sä häviät tämän. Vuoden päästä. Sen vuoden päästä.
20 vuoden kuluttua. Muistatko mitä sä löydit se, kun minä sinulla aloitin, mutta sie et uskonut, sie sinni kakaa. Ei sulla puntsi yksi poki, vaikka tuolla. Ei mulla ole ammoja. Jaa, huolimatta, että sulla on yksi chesti. Yksi chesti. Niin. Niin. Se tulee vähän enemmän mun puolesta. Mun puolesta. Ota se. Kukaan mua haistako? Ota nyt se. Kukaan mua haistako? Oho. Moro! Moro! Hei, ei vitsi sä oot Evo! Hei, miten tosta voi painata? Takti se olla. Se tulee takaisin. Tänne tulee Pier. Ei, aiot se pienoton. What's he gonna do? Sipulimies on se aina, joka kuuluu. Ei on 20. Moro. Jonne ykkönen kuoli. Jätämme hiisin hetki Jonne ykkösen vuoksi. Ani käy täällä! Kuinka ne on mennä? Aha! Se sitten tippesi laava. Et, mä sain sukkamat. Ota sen painottomat. Timu Zettit on pitää. Ei sillä kovin mitään muuta paskaa on. Oho. Se tulee sieltä. Kyllä. Se reilu. Kettä ne oikein? Ha! Pistä se pois. Vähän mä oon ilkeä. Reili. Mene. Tämä seittää putiin. Hei. Se fars. Mene. Ah. No moi! Se oli avata. Tappoinks mä? Joo, tähän Sponte Skywars Pokémon. Se kirjoitti vaan eri... Se kirjoitti eri nimellä. Ja vaan silleen tuolla praktisesti. Joo. Me otettiin silleen... Se on nyt... Moi! Moi! Moi!